Heti saunan lämmitykseen ennen kuin aurinko laskee. Mihinköhän sen kirveen tuuppasin? Joku sen pöllin kun hakkaisi saunapuiksi. Liian kiireellä. Parempi tähdätä hetkiä kerralla, perkele. Kerralla perkele. Sitten saunalle. Sekunnissa. Päivällä pohjoisosassa 3-5 metriä sekunnissa. Illalla myös eteläosassa. Yöllä vähän voimistuvaa tuulta. Vettä pitää kantaa ennen kuin tästä saunaa alkaa. Tai vihkua. Illasta alkaen myös kutuva tai summa. Se pitää lähteä vettä nostamaan tuolta laiturin nokasta. Ja laiturin nokkaa vettä nostelemaan. Se olikin siinä. Tästä tulee ihan tarpeeksi kuumaa kylpyvettä. Kyllä toinen ämpärillinen tuonne varmaan mahtuu. No niin, nyt on vettä. Hyvä kun tsekkasin, pitääpä tyhjätä. Missä se tuhkaämpäri taas olikaan? Pihallapa pihalla. Pökköä pesää. Tulitikun. Pesähän neki. Pelti auki. Kiuluu vettä, niin sitten on homma paketissa. Tän onnen hetkien pilalla yksinäisyys. Vittu jäi kaljet ja pyyhe autoon. Mitä vittua? Joku on jo nostanut ne autosta. 3 kaljaa viet. Kuka on vittu? Pitää paljastaa kaunis kroppani. No niin, nyt on saunakin lämmin. Löylyä!
Tämä se on kunnon sauna. Löylyä lisää. Löylyä. Löylyä lisää. Tämä se on kunnon sauna. Kyllä on hyvä. Löylyä lisää. Kyllä on hyvä. Ei säätelä meni liikaa. Kyllä minä kestä. Kyllä on hyvä. Löylyä. Ei säätelä meni liikaa. Kyllä minä kestä säätelä. Tämä se on kunnon sauna. Ei säätelä meni liikaa. Kyllä minä kestä säätelä.
löylyä lisää. Se on kunnon sauna. Löylyä. Oho, täällähän on ihan helppi kuva. Jaapa jaa. Täällä sitä saunotaan niinku viimeistä päivää. Ai minä? No mikä vittu se sinä sitten on? Sanoppa se! Hirmu homma oli tuo saunan lämmittäminen. Ja et kuitenkaan päässyt karkuun omaa päälläsi. Lopeta tuo ressaaminen. Niin. Mitäpä sillä väliä, kun se tämä ei oo totta, koska peru istuu lautella pirttupullon käjees. Vettä tämä. Henkihän täällä lähti. Jaa. Akkunasta näyttäis siltä, että loppu. Voitko alaku? Voitko mitään? No kyllähän se aika uhkaiselta alkoi jo näyttää. Koko alkurakenne melkein tyhjää täynnä. Tuoneen atoi, pöllon väreinä tuoneen. Me teemme tuossa vähän paskaa kasassa. Parempi ottaa